tervetuloa seuraamaan TE-live-lähetystä. Tässä TE-livessä selviää, miten sinä voit päästä Valtralle tekemään maailman parasta traktorikokemusta. Käydään tähän alkuun Valtran tehtaalla Suolahdessa kuulemassa hieman, mitä tuotantojohtaja Tiina Herlevillä on sanottavaa alan tulevaisuuden näkymistä sekä tulevaisuuden työntekijätarpeista Valtran tehtaalla Suolahdessa. Mikä Valtra on, niin mä sanoin, että Valtra on yksi tämän suomalaisen yhteiskunnan kivijaloista ja ollaan oltu koko yli 70-vuotisen historiaa ja hyvin merkittävä tekijä suomalaisessa ja nyt myös eurooppalaisessa ruokatuotantoketjussa. Me ollaan oltu aika hurjalla kasvupolulla tässä viimeiset vuodet ja se kasvu näyttää myös hyvin positiiviselta tulevaisuudessa. Ja nykyään meitä on täällä Suolahdessa 1000 ihmistä, suurin piirtein Valtran palveluksessa, josta noin 700 sitten tässä tehtaalla. Me ollaan viimeisen muutaman kuukauden aikana rekrytoitu yli 60 henkilöä ja tulevaisuus näyttää meillä myös hyvin positiiviselta ja uskon, että työvoiman tarve vaan lisääntyy entisestään tulevina vuosina. Toimialahan on muuttunut aivan valtavasti, jos mietitään niin puhtaasti sitä, miten töitä tehdään meillä täällä tehtaalla esimerkiksi, niin onhan ne mullistunut todella paljon, että jos ajattelet tämmöisestä perinteisestä metalliteollisuuden yrityksestä, niin saattaa tulla mielikuva tällaisesta hämärästä hallista, missä on hirvittävän likasta ynnä muuta, mutta todellisuudessa niin me tehdään valtavasti jatkuvasti töitä sen eteen, että kun me kehitetään, me investoidaan meidän prosesseihin, me kehitetään niitä jatkuvasti tuossa työn ohessa, ergonomia, turvallisuus, siisteys, kaikki nämä asiat on niin kuin siellä ihan yhtä tärkeänä mukana kuin on sitten tuottavuus. Ja me tehdään nykyään melkein yhdessä vuorossa sama määrä traktoreita, mitä me tehtiin noin 10 vuotta sitten 2 vuorossa. Eli siitä voi vähän saada mittasuhdetta siihen, että mikä se tuottavuusloikka on ollut. Ja tällä hetkellä me työskennellään yhdessä vuorossa. Meidän kokoonpano koneistusalueella on useampia vuoromalleja, mutta me pyritään pitämään huoli siitä, että se työn ja vapaa-ajan balanssi saadaan ja ihmisten elämän rytmi saadaan niin kuin jäsenneltyä hyvin. Ja ollaan todettu se, että kun toimitaan yhdessä vuorossa kokoonpanossa, niin silloin me pystytään rytmittämään parhaiten meidän koko tilaustoimitusketju. Ja myös ihmiset saa sitten oma elämänsä sovitettua siihen työrytmiin. Ja tämä on sellainen tavoite, mistä me halutaan pitää kiinni. Meillä on tänään lähetyksessä mukana Valtran HR Business Partner Ninnu Kinnunen. Ninnulle voit lähettää chatin välityksellä työpaikkoihin liittyviä kysymyksiä koko lähetyksen ajan. Ninnu jää myös lähetyksen jälkeen noin 10 minuutin ajaksi vastaamaan chat-kysymyksiin kirjallisesti. Tervetuloa lähetykseen mukaan, Ninnu. Kiitoksia. Valtra on yksi Keski-Suomen suurista työnantajista ja teillä Suolahden tehtaalla on haussa uusia osaajia tuotantoon ja erilaisiin toimihenkilötehtäviin myös. Mistä teillä löytyy kootusti nuo työpaikat, semmoiset ajankohtaiset haussa olevat ja kuinka usein sitten teillä näitä työntekijätarpeita ilmenee? No, helpoiten tietysti meidän tehtävät löytyy sieltä meidän nettisivuilta valtra.fi/rekrytointi tai sitten myös Akkon kaikki työpaikat, missä nämä toimihenkilöpaikatkin yhtä lailla on, niin careers.akkocorp.com. Eli ihan googlaamalla noita työpaikkoja kyllä meille löytyy. Ja toki meidän työpaikat jaetaan Duunitorille tai moniin muihinkin paikkoihin, eli niitä löytyy myös muualta. Joo. Miten teillä on nyt sitten erilaisia tosiaan noita työvoimatarpeita haussa, eli tuotannon työntekijöitä, kyllä. Mainitsit, että myös toimihenkilöitä kyllä. On haussa. Kyllä, meidän tuotekehitys kasvaa ihan yhtä lailla ja tukitoiminnot yhtä lailla kun tuotantokin kasvaa ja meillä on monennäköisiä osaajia haussa tuotekehitykseen. Meillä on softaosaajia, pääsee tekemään sitä traktorin käytettävyyttä ja sitä ohjelmaa. Traktoreissa on paljon sähkö- ja softajuttuja nykyään, niin niitä erityisesti on haussa, mutta myös muita toimihenkilötehtäviä, että kannattaa käydä katsomassa. Joo. Kerro nyt tarkemmin näistä tuotannon tehtävistä sitten, että mitä teillä juuri tällä hetkellä Suolahden tehtaalle haetaan? Joo. Eli traktorikokoonpanoon asentajia,
sinne ihan sinne ytimeen tekemään niitä traktoreita. Haetaan koko ajan, vaikka paljon ollaankin jo rekrytoitu. Sen lisäksi materiaalin käsittelijöitä, eli näitä henkilöitä, jotka sieltä meidän logistiikkakeskuksesta niillä trukeilla, mitä tuossa vähän nähtiinkin jo alkuinsertissä, niin tuo sitten niitä tavaroita ja niitä osia siihen linjalle. Ja sen lisäksi koneistukseen on aina haussa henkilöitä myöskin. Monipuolisia tuotannon tehtäviä. Juuri näin. Kiitos Ninno. Jatketaan kohta keskustelua ja seuraavaksi kuullaan sitten kokemuksia sieltä Valtran Suolahden tehtaalta työntekijöiden suusta. Minähän parantasin Teppo Valtran traktoritehtaalla alkunauhalla tiimivetäjänä. Mun tyypillinen työpäivä on 6:30, 10 tunnin työpäivää tehdään 4 päivänä viikossa, joka 3. viikko on 3-päiväinen viikko. Ja toimenkuva vaihtelee aika paljon riippuen tilanteista, ongelmista, muista mitä joutuu ratkaisemaan työpäivän aikana. Valtralla työ on siistiä sisätyötä, hyvissä työolosuhteissa, hyvien kavereiden kanssa toimimista ja kohtuu helppoa ja yksinkertaista. Jokikokko Miika, Valtra, materiaalikäsittelyssä työnopastaja ja tiimivetäjä. Kello 6 tuun töihin, mulla on aika vaihteleva se työ. Oliko ongelmanratkaisua ja sitten tuetaan linjaa siinä materiaalikäsittelystä, osat on oikeaan aikaan linjalla. Sitten mä teen muutoksen hallintaa ja kaikki mitä on ongelmaa, niin mä yritän niitä ratkoa siellä. Mun työssä on parasta vaihtelevuus, siis joka päivä on erilainen. No meillä parhaiten pärjää työntekijänä, jos on ahkera, täsmällinen, tunnollinen. Siinäpä ne oikeastaan on. Sillä on hyvä työntekijä. Valtralla on tosiaan iso tehdas tuolla Keski-Suomessa Suolahdessa. Jos lähdetään miettimään ihan käytännön näkökulmasta, niin millainen on tuo työmatka ja kulkeminen esimerkiksi Keski-Suomessa Jyväskylästä päin? Kulkeeko teille jotain julkista liikennettä tai onko kimppakyytejä, yhteiskuljetuksia tarjolla? Kyllä. Eli Jyväskylästä, jos nyt ajatellaan, niin tästähän tulee matkaa semmoinen 45 kilometriä, jos tästä keskustasta lähdetään sinne traktoripääkaupunkiin ajamaan. Mutta tällä hetkellä ei valitettavasti sitä julkista liikennettä ihan sinne meidän tehtaalle asti ole käytettävissä, mutta meillähän toki, kun meillä on se yli 1000 työntekijää siinä, niin aina on joku, joka on menossa samaan aikaan töihin, niin paljon noita kimppakyytejä kyllä suositaan. Joo, eli voi kysellä sitten kollegoilta ja niitä on saanut järjestymään. Juuri näin. Joo. Teillä tuotannossa työskennellään tällä hetkellä yhdessä vuorossa. Kyllä. Joo. Kuitenkin teillä on erilaisia työrytmejä, eli Kyllä. osa tekee 4, osa 5 päivästä työpäivästä viikkoon, niin mitä nämä työt on, mitä nyt on tarjolla, eli minkälaisia työrytmejä siellä on ja voiko itse vaikuttaa jotenkin? No, tällä hetkellä siinä traktorikokoonpanossa asentajat tekee tosiaan sitä 10-tuntista ja tarkoittaa sitä, että 4 päivänä viikossa työskennellään, että se työaika kuitenkin niin kuin viikossa on se 40 tuntia. Eli sinne tulee se yksi ylimääräinen vapaapäivä ja viikonloputhan meillä on aina vapaita sitten. Ja sen lisäksi koneistuksessa, mihin nyt kanssa haetaan, niin meillä on vähän erilaisia vuoroja. Siellä tehdään 3 vuoroa, tehdään 5 vuoromallia jopa ja monennäköistä erilaista. Mutta materiaalin käsittelijät samalla tavalla tekee sitä 10-tuntista. Voimansiirtotehtaalla meillä on myös kokoonpanoa ja sinne haetaan kanssa toki niitä työntekijöitä, niin siellä tehdään sitten 5 päivästä 40-tuntista viikkoa. Joo, kiitos. Kerro Ninnu vähän, että minkälainen on hyvä valtralainen, millaisiin asioihin teillä odotetaan työntekijöiden sitoutuvan siellä ihan käytännön työarjessa? No kyllähän hyvä valtralainen on sellainen henkilö, joka on kiinnostunut niistä koneista ja laitteista, erityisesti niistä traktoreista. On sitoutunut siihen työhönsä ja haluaa tehdä työnsä mahdollisimman hyvin. Kyllä ne on varmaan niitä tärkeitä asioita. Ja toki laatu on meille tosi tärkeä asia. Käydään seuraavaksi läpi vähän erilaisia polkuja työhön ja keskitytään erityisesti työllistymiseen koulutuksen kautta. Kerro Ninnu vähän laajemmin, että millaisia mahdollisuuksia Valtra tarjoaa nyt sitten hakijoille, joilla ei ole vielä ihan täysin
soveltuvaa koulutusta tai aiempaa kokemusta näihin tehtäviin. Joo, eli perinteisen rekrytoinnin kautta toki pääsee, mutta sitten tosiaan on näitä koulutusmahdollisuuksia. Meillä on erilaisia rekrykoulutuksia nytkin käynnissä. On juuri ollut haku ja on toinen haku tällä hetkellä meneillään. Ja sen lisäksi toki oppilaitosten erilaisia harjoitteluita. Sitä kautta meille on tullut paljon työntekijöitä ja tällä hetkelläkin on paljon ihmisiä töissä, jotka on jonkinlaisen harjoittelun meillä tehneet. Joo, onko teillä kesätyömahdollisuuksia? No totta kai kesätöitäkin on. Tuotannossa vähemmän. Sehän johtuu ihan siitä, että meillä heinäkuussa pistetään tehdas kiinni sillä tavalla, että meillä on semmoinen kesäsulku siinä ja silloin kaikki pääsee kesälomallekin myös, että tuotantoon ei niin paljon niitä kesätyöpaikkoja, mutta muuten niin kannattaa seurata niitä meidän nettisivuja. Sinne me avataan kyllä kaikki ne meidän kesätyöpaikatkin. Eli ymmärsinkö nyt oikein, että teillä tuotannossa on mahdollista pitää aika varmasti siellä heinäkuussa sitten kesäloma parhaimpaa aikaa? Kyllä, juuri näin. Joo. Hei, mistä näistä ajankohtaisista haussa olevista koulutuksista tai sitten ihan oppisopimuspaikoista, harjoittelupaikoista, mistä niistä löytyy tietoa tai mistä voi hakea näitä? Kyllä. Oppisopimuskoulutuksista me kyllä laitetaan tietoa sinne meidän hakuihin silloin, kun meillä on semmoisia isompia kokonaisuuksia, mihin haetaan oppisopimuskoulutuksella henkilöitä. Toki Gradian kanssa, Poken kanssa, jotka on meidän yhteistyökumppaneita koulutuksen puolelta, niin myös sieltä oppilaitoksista varmasti saa lisätietoa näistä paikoista. Joo. Rekrykoulutus on yksi koulutusmuoto ja se on työttömille ja työttömyysuhan alaisille tarkoitettu. Yrityksen, koulutuksen järjestäjän, TE-toimisto ja ELY-keskuksen yhdessä järjestämä lyhyt koulutus. Ja niin kuin tuossa äsken mainittiinkin, niin sellainen on tällä hetkellä myös Valtralle haussa. Koulutuksen hyväksytysti suorittanut hakija näissä rekrykoulutuksissa työllistyy aina hakuvaiheessa jo tiedossa olevaan yritykseen. Ja ihan sillä tavalla nuo kaikki ajankohtaiset rekrykoulutukset, joissa on hakuaika aina meneillään, niin löytyy sieltä TE-palveluiden työmarkkinatori.fi-sivustolta. Ja tämän lähetyksen lähetyskortilla sekä tuolla lähetyschatissa on linkki tuohon tällä hetkellä haussa olevaan rekrykoulutukseen, jossa Valtralla tuo hakuaika päättyy 6.12. nyt 2022. Puhutaan seuraavaksi vähän palkkauksesta ja erityisesti nyt näistä haussa olevien tuotannon tehtävien palkkauksesta. Joo, eli meillähän noudatetaan teknologiateollisuuden TESiä ja meidän tuntipalkka lähtötilanteessa on noin 15 € tunti, mikä on hyvinkin kilpailukykyinen palkka. Sen lisäksi, tämä palkka koostuu siis tästä ihan TVR:stä ja tämmöistä yrityskohtaisesta lisästä. Ja sen lisäksi sitten omalla henkilökohtaisella osaamisella sen karttuessa niin myös palkkaa pystytään nostamaan. Miten tuo tapahtuu? Miten voi vaikuttaa siihen omaan palkkaan sillä, että onko teillä jotkut säännölliset keskustelut tai jotain Kyllä, muuta? juuri näin. Ne käydään 2 kertaa vuodessa se keskustelu siitä osaamisen tasosta ja siinä on erilaisia mittareita, mitkä pitää täyttyä, että sitten sitä henkilökohtaista palkanosuutta voidaan nostaa. Joo. Liittyykö teille jotain muita työsuhde-etuja tai palkan lisäksi sitten jotain työsuhde-etuja? No ihan ensinnäkin Valtrahan on iso yritys ja vakavarainen yritys, niin se on varmasti semmoinen rauhoittava tekijä työntekijälle, että voi luottaa siihen työnantajaan. Mutta muita etuja, meillä työnantaja tukee harrastusmahdollisuuksia eri tavoilla. Sen lisäksi meillä on tuolla tontilla aivan mahtava lounasravintola, joka on työnantajan tukemaa, jolloin se lounan hinta on hyvinkin edullinen ja erittäin maittavaa lounasta sieltä saa. Kiitokset. Käydään nyt seuraavaksi vähän yhdessä läpi teidän katsojien lähettämiä chat-kysymyksiä. Täällä on tullut muutamia kysymyksiä nyt lähetyksen aikana, eli tuolla on,
Täällä on kysymys tuosta palkasta, eli tässä on, mikä on valtralaisten kuukausipalkka 2 kuukauden valmennuskurssin jälkeen, eli tarkoitetaan varmaan tätä rekrykoulutusta, mikä on nyt haussa, niin onko se tämä 15? Kyllä, että jos sen rekrykoulutuksen kautta meille työllistyy, niin tehdään ihan normaali työsopimus ja sitä kautta pääsee tähän palkkaan kyllä. Eli se on se lähtötason palkka. Joo. Ja sitten täällä on tullut ennakkokysymyksiä myös. Eli täällä on tämmöinen yksi kysymys, että want a part-time job, can I work? Eli onko teillä mahdollista osa-aikatyöhön ja miten toisaalta sitten tämä englannin kieli, että onko sillä mahdollista työskennellä vai minkälainen pitääkö olla Suomessa suomen kielellä kykenevä sitten ottaa työohjeet vastaan vaikka? Tokihan me ollaan kansainvälinen konserni ja meillä työskennellään englannin kielellä myöskin. Eli toivotaan toki tuotannon työtehtävissä, että jonkinasteinen tai ainakin kiinnostus siihen suomen kielen opiskeluun on. Mutta se, mitä osa-aikaisuuteen tulee, niin pääsääntöisesti nämä on kyllä kokoaikaisia paikkoja, mitä meillä tuolla tuotannossa on. Joo. Sitten kysytään tuosta hakulomakkeesta, että onko siellä netissä. Meillä on tosiaan tuonne chattiin mahdollisuus nyt laittaa meidän chatinhoitajan puolesta linkkejä ja Ninnu sun kanssa jatketaan vielä kysymyksiin vastaamista sen jälkeen, niin varmasti hakijalle tiedoksi, että linkataan näitä sitten tuonne chattiin. Kyllä, juuri näin. Ja lähetyskortilta löytyy sitten myös tietoa. Kiitos oikein paljon katsojille tähän astisista kysymyksistä ja ei muuta kuin laittakaa vielä kysymyksiä tulemaan, jos nousee jotain kysyttävää esiin. Miten tähän ihan nyt loppuun, Ninnu, mitä haluaisit sanoa tuonne katsojalle, joka miettii Valtralle hakemista? Miksi kannattaa hakea teille töihin? No, Valtralle kannattaa tulla tekemään sitä Tiinankin mainitsemaa maailman parasta traktorikokemusta. Meillä on aivan parhaat työkaverit, meillä on hyvät työskentelyolosuhteet, työ pääsääntöisesti on siistiä sisätyötä valoisessa hallissa ja kyllä meillä on vaan hyvä tehdä töitä. Kiitos Ninnu oikein paljon, kun olit tänään mukana lähetyksessä. Kiitos Reetta. Mikäli sinä kiinnostuit Valtran työtehtävistä, niin käy tosiaan siellä Valtran kotisivuilla ja käy katsomassa nuo avoimet ajankohtaiset paikat. Paikat löydät myös työmarkkinatori.fi-osoitteen kautta. Tässä lähetyksessä keskusteltiin tuossa hausta olevasta rekrykoulutuksesta myöskin, ja rekrykoulutuksesta löydät lisätietoja tämän lähetyksen lähetyskortilta sekä tuolta chatista. Ja kaikki nuo tulevat rekrykoulutukset niin tulee hakuun sitten sinne työmarkkinatori.fi-osoitteeseen. Ei muuta kuin oikein paljon tsemppiä hakuun ja kiitos kun olit mukana TE-livessä.